Incoming call. Oh no. Flank, Bubby, you're killing me! Excuse me? I'm trying to make a picture here, and Mr. Big Shot Star is nowhere to be found. I am currently occupied with a mission of galactic security. Right, right. I get it. You want a bigger trailer? Done. You want a daily oil massage? Done. I need my star on the set pronto, capiche? You're breaking up. You know, I can see you, weasel boy. Oh yeah? How about now? He'll figure something out. We've got work to do. Superstaron elämä on rankkaa. Okei, wow, tää näyttää muuten siistiltä. Wow, siis, damn. Kun mä muistan, kun mä oon viimeksi pelannut tätä, mä en ennenkin tällä Ratchet, kun mä pelan trilogiaa, niinkö tällä PS3lla tyyliin, ennen sitä alkuperäistä, niin, onks täällä mitään uusia, no on täällä jotain ihan kivaa. Kato, Flux Rifle. Mä kallis. Mut siis, kun mä oon viimeksi pelannut niinkö tyyliin, sit on ihan järkyttävän kauan aikaa, ja mä en oo pelannut tällä trilogialla vielä ollenkaan, tää on niinkö kvarkinkin alus. Interesting. Että kumpaan mennään. Että kun mä viimeksi pääsin sitä PS2-versiolla, niin tähän näyttää ihan järkyttävän hienolta. Wow. Vaikka mä en hirveesti muistakaan, niin tää kyllä näyttää aika... Tässä silmä lepää. Mutta mennään tänne. Tää näyttää... Jaa okei, okay. Eipäs mennäkään sinne sitten. Oi persa, no mennään sitten tänne. Ei näytä kyllä kovin houkuttelevalta. Mä suurin piirtein muistan mitä täällä on, ja mä en tykkää siitä. Aiot oveen. Ja voi! Ei takaisin! Perhana! No, näytetään maisemista. On kyllä beautiful. Mut hei, takaisin. Back to the... Tuti down. Mä menen sitä ite näkemiin. Hui. Tuleeko se perässä se juttu sitten mua naamaa tai jotain? No niin, nyt katsiin, maybe. Vai joo. Skid, what are you doing here? My code name is Shadow Dude, bro. Black Ops are my especiality. I figured you guys could use my help. Thanks, Shadow Dude, but I think we've got this one covered. Alright, I'll just take my hacker and go back to the ship. Hacker? Oh, well, you know, on second thought, I think we'd like you to join the mission, Shadow Dude. Awesome! This is gonna be sick! Shadow Dude. Aika evin. Okei. Okay. Tuo mä muistan toi sun pittainin kanssa. Ei! Tää splittaa mun mielestä useampaan osaan. Niin katsotaanpa paljon miten niinkö tää tekee. Koska joku aseet pystyy... No. Että joku ase pystyy niinkö mun mielestä... Ei mä ajattelen. Että ajattelen, että tuo ei ois splitannu ollenkaan. Että se olisi niinkö vaan suoraan one-shotannut ton mörön. Mut okei, kehitetään tätä. Piu. Bokseja, no niin, come on. No, terve, tervopersä. Tervetuloa puolen metrin viemäri. Että mä rakastan tätä kenttää. Toisin sanoen, niin sanotaan tätä kenttää ihan perseestä. Awesome! Alright! Ei huono. En mä tiedä, ei tää kyllä hirveesti muuttunut. Oi, siellä on ollut Bolt kerran. Oi, kakka. Mä otetaan se silti. Joo, kyllä. Okei, sitä naisen ääntä ei oikein... Tai... Ei kuulu. Bolttaja tänne näin. Eteenpäin.
Aika tässä tää niinkö, mikäs tässä on? Aa, se on tää... No. Aa, tuken! Ei, läski tuuppas hakkeroimaan. Piece of cake. Jee, jee. Hieno homma. Spitting Hydra. Kyllä mielenkiintoinen aseen nimi. Mitä, mistä ammutaan? Siellä. No, tääkin one-shottaa tommosen, et ei tää. Tääkin varmaan aika paljon damakea tekee, ellei ihan väärässä oo. Selläkin se läski ei voinu olla tätä hakkeroida. No, tää kuuluu. Joo. No, lukittaudu paskaa. Ai. Miks täällä ei oo enempää? Ei. Voi... uimakohtia. Ei. Mit? Sä oot liiskoa, sä et osaa uida. Oi jee. Ja kaikki pitää tehdä itse. Press square to dive and X to ride. Press harder to dive or ride faster. Your helmet will provide oxygen. At least, in theory. Tätäkö ei oo kokeiltu tätä juttua ennen kuin tää, tai tää pukua, ennen kuin tää annettiin Ratchetille. Tuu muumit oikeasti. Huhhuh. No, Ratchet on rohkea ja vaikka se kuolisi, niin kyllä se respawnaa. Eihän se haittaa, vaikka siis se antais kaappea. Niin, eikö fiksuja. Be careful down there. My scanners show a huge biomass moving toward you down the drain pipe. Nyt on joku oikein iso melli. No. No en mä näitä tarkoittanut. Mut tuosta tulee joku oikein iso melli. Jep. Mitä mä arvasin? Katos. Sewer Crystal. Jaa. Okei. Selvä. Avataan sitä, niin tää meidän paskapää kaveri pääsee täältä. Ne aina mulla loppuu kyllä panokset. Kiitos. Ai, shokkana, niin no kiitti vaan. Näin tuukko. Kiitos. Abba, voltti, give me that shit. No. Ja. Mi, what, hä? Helvetin hienoa. No, hei. I want this. Give me that. New skins. Nice. Vois ottaa kuinka hauska skinin tyyli. Ja mennä sille läpi. Mä oon panoksia! Tottua joka shokkana, niin silleen Tehokkaa pihurdur. Tääläpä muakin pelottaa. Hui, kauheuksia. No niin, nyt pitäis saada tää tarkoitettua mahdollisimman moneen. Tumme. Ja sitten loppupanokset. Mitäs sitten? Annetaan tää N60 Storm. Vittu jaa, mä osun millään panoksella. Hienoa. Mä kuolen näille! Ei tää oo kivaa. Ihan epäreilua. Ja tätä ampuu paljon niinkö tiheempää sarjaa, kun sä näpytät ympyrää sen sijaan, että painas vaan pohjassa. Ja täällä tuskin on ketään... Ai saakeli, ketään ilkeetä ei. Helaa. Thank you. Okei, jostain suljetusuunnasta tulee, sieltä tulee ilkeetä. Hei. Mä moi. Oon kyllä hyödyllisin ikinä. Uii. Terve, tervaperse. Vitsi joo, nää tekee ihan ton softamake. Mä pärjään näille. Okei, tuo alus näyttää mielenkiintoiselta tuolla ylhäältä. Se tuskin on käytettävissä. Ja mun pitää taas avata ovi tälle, koska tää on niin uusi avuton. Oikeasti. Varkin Q-Force, eli tervehdys.
todella eliitti on kyllä minunkin mielestäni. Huhhuh. Onneksi tää... Jaa. Nyt kyllä kävi hyvää tuuria, että käännyi aika hyvään suuntaan. Miinoja. Terve. Mä aloitan, että jos mä niinkö... No... Mä törmän näihin, mutta niinku menen tarpeeksi läheltä, niin... Niin. Että... Siinä on sitten paljon pakenemista. No niin, tuleeko taas täällä tämmönen oikein läski limapallo juttu vastaan. Jee, spitting hydra. Thank you. Se oli juuri se, mitä tarvitsin. Ja helaa vähän. Ui. Että onneksi tää mikrofoni melkein mun suusa. Jep. Helvetin hienoa. Ui. Kuoleks tää yhteen? Kuolevat ei hyvin. Ui. Okei, no lopuksi mä oon spitin hairalla. Bam. Mites tää tekee hyökkäykseksi? Okei. No mä taas... mulla on taas täällä ladattu, vaikka täällä on jo... Vihollista näkyvissä. No, meen nyt sinne. Jee, ovi auki. Bam. No mennään. Hakkeroppas tuo nyt. Sieltä vielä sääkin. Yeah. Okei, tää. Se taso tässä. Joo, ei tarvi näyttää hienosti, kun sä sitten avaat sen silloin. Magic. No, sanoo se. Että ne... Turpaki. No, tässä selittää asioita. Niin, että nyt siellä ei periaatteessa ole minkäänlaista ongelmaa tällä internetin suhteen, jos mä yritän uploada videoita, kun se tosiaan on se valokuitu meillä nyt, että se nettinopeudet on niin ältsejä, että mä pystyn ihan huoletta Shh! Clank, did you hear that? We are not alone. Hey, dudes, I forgot to feed my goldfish. I'll see you back at the... Well, if it ain't two of my best customers. Slim Cognito? What are you doing down here? I had a small run-in with the cops concerning a suck cannon upgrade that was mistakenly sold to a minor. I swear the kid looked 18. Anyway, I needed to find a less conspicuous place to do business. I take it you two are still in the market. Well, let's see what you've got. Jaa. Nyt tää on kuule, have you once owned a Megacorp weapon and lost it? Good news, Megacorp will repair... Elikkä, kyllä. Mä saan ilmaiseksi näitä aseita tästä. Mitä, vai onko se sitä, mitä mulla on ollut? Varmaankin. Elikkä mä saan tämän mini turret glovin ilmaiseksi. You got a free weapon! Yay! No tämän mä sain ilmaiseksi, koska... Niin. Jee! Koska tämä mulla oli. I suppose. Elikkä nyt mennään tällä johtain. Submarine to Nefarious Base. Eli syvemmälle paskaan. Epinyttys.